Joo, ei siis, opeta se höpöttäminen, se kuunnella koko aikaa, mutta mukaan, jos nämä rouvat täällä, niin miltä se nyt tuntuu sitten? No ei hassummalle. Niin justiinsa. Kerttu ei ole koskaan sanonut noita sanoja mulle, että se on semmoista. Ei nyt tehdään semmonen homma, että pitäisikö ottaa, kun näistä velipojista nyt saakeli selkoon, niin Juha vai Janne, kumpi sä ne oot sitten? Juha! Niin tuus, etkä kuseta nyt sitten. Ja. Niin tuus Juha tänne näin, niin annetaan raikuvat aplodit Juhalle, niin morjes. Joo. Mikäs koira tää on? Karjalan karhukoira Sissi. Sissi, justiinsa joo. Mä menen vähän kauemmas, että mä saa mitään tautia siitä, niin meidän Kerttuhan on vähän niinku yhdistelmä koiraa ja arkeologiaa, että aina kun se ei kaivele menneitä, niin se haukkuu, vai miten se nyt meni? Joo, hei Juha, nimilapusta teidät tunnistaa saakeli, niin kämpeä sinne lavalle, niin ja hei, ketäs te ootte? Siinäpä ne tärkeimmät. Kukas sä oot? Lari. Ootte sitten minkä ikäinen sä oot? 16. 16 aika vahvasti puskee eilinen siideri läpi saakeli. Sastamalalaista ongelma nuorisoa täällä, niin nyt kun et varmaan etkä koskaan tuukka tekemään kunnon töitä, kun kattelee saakeli tuommoisia hautakiven kaatelijoita tässä Edoridissa, niin menisit armeijaan peränä, niin roudatkaas pojat, niin nostakaa noi tuolit tonne lavalle, niin siitä hopi liikkuu. Hitaasti, mutta varmasti. Nämä on vähän niinku kunnanmiehiä. Kunnanmiehän tunnistaa työmaalla siitä, että se ei liiku. Kerran Sulperi Arskankaan annettiin yhdelle kunnanmiehelle lahjaksi hollandikkaan, niin se jumalautin juurtu. No joo. Älä itse tuu tänne, nosta se tuoli vaan, painu helvettiin siitä. Joo. Tästä kanssa niin otetaan Ninnan nonna, niin otetaan nää ja nyt joo, itse asiassa tässä ei nyt tarvi kuin yhden tuolin tässä, niin mene vaan istumaan tähän näin. Ja nyt se mitä mä tuun tekemään sulle, niin mä tuun tekemään sulle tämmösen niin sanotun Harjakaisen kosteustarkastuksen. Että... Jo paita pois, joo. Kato, kun veljes oli tilannut tänne munamiehen, mutta se on niin saatanan kallis artisti, että ei siihen pikkumulkeroon ole Jokisen veljeksilläkään varaa, Ninnan nonna, niin joku munamies tänne täytyy saada, niin ota nyt kaikki vaatteet sitten. No tää oli huumori. Ei kai jumalauta, nää lähtis nää vähätkin ihmiset perkele tänne pihaltajas. Joo, se mitä tässä tapahtuu. Mulla on tässä tämmöstä pientä roudailua, kun mun hyvä ystäväni Eerika tuolta kahviteltasta, hän ei vielä tiedä sitä, mutta tulevien lasteni äiti, niin terveisiä vaan sinne, niin roudas nämä kipot ja kupit tänne ja tämän kannunkin omien kannujensa ohella siinä, niin se mitä tässä tapahtuu, niin otapa tosta toi mukikouraus ja Luttinen sanoisi, että oikein mukitolkulla, niin voit kuvitella. Sehän on tästä jostain läheltä kotoisin, eikö Sorvankylä oot tuossa Nokialla? Joo. Kyllä sullakin toi käsi vähän vapisee. No, mulla on diapamit ottamatta vielä tältä päivältä, mutta ja mä autolla tulin, niin mä en voinut aamulla horastaa kuin pullon punaviiniä, kato kun se ei näy veressä. Niin vetä se huiviin, siinä ei ole mitään tiukkaa, mä luulen, että sulle tekee tiukkaa. Ja miehillähän on putkiaivot, mutta kun Juha tuoksuttelee, niin on 2-3 viikon putkiaivot, että silloin nää 20-vuotisjuhlat. Ja miltä maistuu? Hyvältä. Se on helkkari hyvää vettä, se on Arabian kalleimmista posliiniastioista. Mä otin sen tuolta teidän takahuoneen vessanpöntöstä. No, tää on huumoria, kaikki tietää, ettei nyt oikeesti tämmöiselle suurelle pomolle voi pomolle kuulit ihan oikein. Viitti tommosta temppua tehdä, kaikki tietää, ettei takahuoneessa ole Arabian pöntöt, ne on idoa, mutta mennään asiaan. Tää veden juominen ei liittynyt tähän temppuun mitenkään, mä katoin vaan Juha, että kuinka yllytyshullu sä oot, että voiko sun kanssa mennä niin kuin tavallaan kuinka pitkälle tässä hommassa. Se mitä tässä tapahtuu, mä tuottaa kohta yhden noista mukeista, mä kaadaan sen mukin täyteen vettä, sit me kaikki sanotaan täällä. Mähän oli silloin aikoinaan, muistatko kun 20 vuotta sitten laitettiin, ja tehän olette laajentanut tässä näin ja pikkuhiljaa musta tuntuu, että taas seuraavaa laajennusta tarvittaisiin. Mitä oot ite mieltä siitä? Kyllä, että jos vaan tuut sitten rakennusmestariksi sitten. Mä tuun valvomaan. Viimeksi kun mä olin valvomassa saakeli ja teen perustuksia valoitta, mä kysyin mitä helkkaria tohon on roiskastu, niin veljekset sanoi, että ei siinä ole mitään roiskastu, se on sokkeli. Niin sen takia toi pytinki on noin helvetin vinossa. Joo, no ei siinä sen kommempaa. Mä kaadan siis mukiin vettä, me sanotaan kaikki taikasanat, jotka menee Ninnan nonna seuraavalla tavalla. What is best is asbest. Kokeillaan kerran NYT nyt.
What is best? Kivasti lähitte mukaan. Hautakiven kaatelijat, siinä oli vähän ääntä ongelmanuoret. Ninna nonna, NYT nyt. What is best is asbest. No nyt se on hyvä. Sen jälkeen kun mä oon sanottu nää taikas, sanon, että mä kaadan sen mukin sun päälle, mutta älä huoli. Sä et kastu, sä ainoastaan kuivapeseydyt. Ja samalla me nähdään, että kuinka vedenpitävä tämmönen huoltoaseman pitäjä sä oot. Onko ymmärretty? Joo, kyllä. Hyvä. Ja tässä on semmoinen ongelma tässä meidän tempussa, että ei ole koskaan vielä toiminut. Mutta mä ajattelin, että kesä kuivaa sen, minkä syys kastelee, vai miten se... Nyt katsokaa, hyvä yleisö, tarkkaan, varsinkin lapset siellä, jotka oletitte näkevänne munamiehen. Munamies ei tänään tuu, vaikka olisi voinut olla ihan hyvä artisti, kun katsoo paikallista rouvasväkeä, niin tuntuvat olevan munanperää. Ettei siinä sen kummempaa. No joo, mä kaadan nyt tänne mukiin vettä. Mä laitan ihan täyden mukillisi. Sä oot kuitenkin kunniavieras. Onks sulla vaihtovaatteita tuolla? Ei oo, mutta mä kuljen ilman paitaa sitten. No näinhän se on. Joo. Okei, ja mennään asiaan. Sanotaan taikasanat NYT nyt. What is best is asbest. Joo. Jotkut ilmeet toi rouva tuossa keskellä näet, hänellä ei huulet liikkunut, mutta hän onkin kuulemma Tepoilin asiakas. Kuulin, että Turkuun on muuten tulossa tämmönen Matoil, kun siellä on jo Tepoil, mutta tää oli näitä Samppalinnan sen kuminaaman juttuja, joo, ninnan nonna. Mielenvikasta, joo, saakeli. TV-viihteen taso on laskenut, ei siinä sen kummempaa. Joo, ei se oo kadonnut mihinkään. Mä menen vähän kauemmas, etten mä kastun nyt tässä. Janne, jos voit tilata taksi tohon valtaväylän välittömään läheisyyteen. Joo, mä pääsen nopeasti helkkariin tästä kusen polttamasta peräkärrystä. Mä menen vähän kauemmas. Jännittääkö sua yhtään? Kyllä. Se on hyvä, mua jännittää aivan helvetistä. Mehän tehtiin Sulperin Arskankaan, nyt kun ollaan sen verran kaukana, voidaan varmaan puhua asioista niiden oikealla nimillä, niin tehtiin yhdelle riihimäkeläiselle paikallisjulkikselle. Mä en koskaan mainitse nimiä, mutta puhuin Janne Katajasta. Oho se läpi. Lipsahti saakeli. Niin tehtiin Katajan Jannen taloon semmonen perustavaa laatua oleva remontti. Vedettiin muovit suoraan villoihin kiinni, saatiin enempi huonekorkeutta. Niin kyllä voi Katajan Jannelle sanoa, että home sweet home, ettei siinä sen kummempaa. Mä yritän näillä huonoilla kaskuilla pitkittää, jossa vaikka haihtuisi saatana tää vesi, kun mä en viitti omistajaa kastella tässä. Kerttu laittoi meidän vessan seinään semmoisen lapun, että olet mies tai nainen, virtsaa istualteen. Tätä mä en voi niinku naisen logiikas käsittää, ninnan nonnan. Siinä lukee, että virtsaa istualteen, että se on paljon siistimpää, olet mies tai nainen. Miten se on siistimpää? Me menen siihen meidän vessan lattialle istumaan, sit mä alan siitä... meillä on hirveet kosteusvauriot himassa saada. Mutta niin meillä Harjakainen Oys saada. Helvettiin sen rekkas kanssa saadaan sitä. Justi se joo, niin on kaiken maailman. Niin Harjakainen Oys, meillä on sellainen sanonta, että niin kauan saa kuseksia nurkkiin ennen kuin on jalkalistat laitettu, ettei siinä se kummempaa. Hei, tunnetko ketään hyviä lakimiehiä asianajajia? Tunne. Mullakin on helkkari hyvä asianajaja ja se antaa mulle sellaisen vinkin, että jos haluaa tehdä täydellisen henkirikoksen, pistä ruumis VR transportin rahtiin, niin kyllä se häviää. Okei, katsotaan mitä äijän käy. Vesi ei oo hävinnyt mihinkään. Tattararat, kattele eteenpäin. Aplodit, räikovat aplodit, ninnan nonna. Joo. Miltä se tuntuu? Todella hyvältä. Hyvältä, mä voisin sua tässä kätellä kuule ja hienoja onnittelut vielä kerran. Nyt voit lopeta se vatkaaminen, Joo. Sä oot voittanut, hei tää on muutenkin lahjaksi, niin Viking Linen tähtiristeilyn. Onko sulla perhe täällä? On. Joo, niin sä voit ottaa perheen mukaan. Onko vaimo täällä? On töissä. Töissä? Justissa, joo. Ootko käynyt risteilemässä itse? Joo, mä joskus. Vaimoltas kuuli, että silloin kun Juha astuu laivaan, koko laiva muuttuu kuulemma porauslautaksi, ettei se sen kumpempaa. Ei se mikään ihme, kun tämmöisillä öljyalan lauta. Mut saatte koko perhe Viking Linen tähtiristeilyn Graceille. Mulla ei ole niitä risteilyitä mukana tässä. Kävelet leipään matkavekkaan. Selitetään tilanteen, että Harjakainen oli täällä näin heittämässä showta. Ja niin hän taas olisi sulle kaavakkeen Viking Linen tähtiristeilyt. Otat sweetit kaikki, pistät siihen hedelmäkorit kaikki, ninnan nonna ja Tukholmaan.
sinne ja sitten siinä on maksaja kaksoispiste, niin kirjoita siihen Janne Jokinen, niin risteily on sun. Onneksi olkoon. Raikuvat aplodit Juhalle vielä. Kiitos, kiitos. Joo. Okei, joo, tämmöstä tää on. Hei, Bandittoksen näköinen kaveri siellä justiinsa nahkaliiveessä, joka vaimolla on se yksi koira, joita on vaan 3 Suomessa, niin enkä puhu nyt sinusta vaan. Niin, nosta oikein käsi ylös ja pidä ylhäällä, just vähän ylemmäs, niin ei tule poliittinen kanta esiin. Selvä homma. Ja sitten kaveri siinä joka kattelee toiseen suuntaan, saakeli. Oletitko sä, että täällä esiintyy edelleen se Alatalon Mikko Peri? Niin nosta säkin oikein käsi ylös. Jolla just kun katsot toiseen suuntaan. Ei, justiinsa sinä, hyvä piste. Sitten sinä siellä, jolla on tommonen värikäs, pidä ylhäällä saakeli se käsi nyt. Sinä justiinsa, niin nosta säkin oikein käsi ylös. Oikein käsi ylös. Ja sitten yksi näistä hautakivekaatelijoista, niin sinä siinä. Justiinsa sinä, niin nosta säkin oikein. Ja tässä vaiheessa harrakasettiinpa tätä lujuuslaskelma-showta. Me tarvitaan 4 vapaaehtoista avustajaa. Käsiä rohkeasti ylös. No täällä onkin 4 herralla kädet ylhäällä. Antakaa raikuvat aplodit näille kavereille, Ninnan Nonna. Ja tervetuloa vaan tänne lavalle. Tulkaa vaan Ninnan Nonna. Joo. Ootas mä siinä. Älä hauku siinä perhana. Joo. Terve vaan terve. Oota mä siirrän nää kupit. Vieläkö sä oot Bandittoksen jäsen? Joo. Justiinsa joo. Niillä on helkkari hyvä perintätoimisto. Ne ei tule heti ovelle koputtelemaan. Ne lähettää pyörätuoli esitteen pienenä vinkkinä. Jos siitä tajuu maksaa, niin okei, te ymmärsitte nää. Mikä sun nimi on? Topi. Topi. Ja sä oot kans 16 vissiin. Juu. Justiinsa joo. Okei, yleensä mä otan tähän vaan täysikäisiä, koska tässä seuraavassa jutussa voi kuolla, mutta sä oot nyt poikkeus. Mikäs sun nimi on? Tapsa. Ei tarvi huutaa kuitenkaan. Topi, tuossa hetkeksi tähän näin, niin täällä on Tapsa, jonka tahdit on tänään. Tapsa tahdit tässä. Ja se on hyvä, sä oot laittanut toiseen paidan päälle, missä ei pienet oksennustaarat erotu. Ja näihinkin voi laskea aika vapautuneesti. Mutta se on hyvä. Mikäs sun nimi on? Mikko. Mikko, minkä alan miehiä? No vaikka laukkumiehiä. Laukkumiehiä. Okei, justiinsa. Kauan sä oot myynyt huumeita? No, ei nyt tässä sano. Ei se mitään. Pistä suputekstiä tossa sitten. Minkä alan miehiä sä muuten Tapsa oot? Työmiehiä. Työmiehiä! Se on ihan oikein saakeli, joo. Hyvä. Ja Topi, niin sä varmaan ootko se koulussa? Kyllä. Joo, ihan hyvin vastattu, ettei Mut et tällä hetkellä. Niin, koska sä oot täällä. Joo. Minkä helvet? Lintsaatteko te? Joo. Joo. Se on hyvä meininki. Joo. Okei, ja sitten sanos vielä Bandittos nimes. Kaitsu. Kaitsu. Okei, hyvä. Täällä on perhana musiikkimiehiä, kun täällä on Tapsa ja sitten täällä on Kaitsu, napakympin. Tulee ajat mieleen. Väistys siitä niin. Hyvä, justiinsa joo. Loistavaa. Nyt se mitä tässä tapahtuu, niin mä tuun tekemään tässä niin kuin sanotun tämmöiseen miksikä tätä nyt voisi sanoa lujuuslaskelmaan. Tähän olette kaikki, olette sitten paikallisia täältä. Justiinsa, säkin oot. Hyvä. Ja nyt mä pyydän teidät istumaan, niin Tapsa, tuu istumaan tähän. Tää on vähän kostee. Joo, se on Juha Järiltä, mutta sulla on noin pöksö. Niin istu silleen, että jalat sojottaa tohon suuntaan, tonne suuntaan. Ninnan Nonna. Silleen vähän niinku justiinsa. Työmiehenä ymmärrät. Ja laita jalat ihan yhteen, kun tiedetään, ettei siellä mitään niin valtavaa kuitenkaan. Vaimos kanssa juttelin tossa justiinsa, niin yleensä kun laitetaan jalat tälle yhteen, niin sille tekee vaikutuksen naiseen, niin päästään sellaiseen pienen kiljahduksen. Okei, niin voidaanko ottaa uudestaan? NYT. Hyvinhän se meni. Alkavat pukamat perhänä. Joo, Tapsahan tekee oikeesti, hän on tehnyt naisiin useamman vuoden jo vaikutuksen sillä, että hän käyttää vaan puolikasta Viagraa. Se ei vaikuta erektioon, mutta se näyttää hyvältä lahkeessa. Siinä on se helkkari hyvä, kun kävelee kapakasta kotiin, niin ei kuseksi kengilleen ja kotona on rouva helpompi käännellä. No, se on joo, näinhän se on. Meidän Kaitsukaan kerran otettiin valeviagraa, se jättää juuresta löyseksi, se on helkkari kiusallinen, mutta ei siinä. Joo. Okei. Hyvä. Topi, tuu tänne näin. Niin Topi istu siihen silleen, että jalat sojottaa tohon suuntaan. Ja Kaitsu, sä voit nyt nahkaliiveines, niin onko muuten ihan aitoa ihmisnahkaa vai mistä? Lampaan nahkaa. Lampaan nahkaa, just okei. Niin käänny ympäri, kato. Perhana kun ottaisit tonne. Tää on muuten hyvä. Tää on muuten illu. Otapas hetkeksi toi liivi pois. Niin kattokaa, kun hän seisoo tässä.
Niin hänen tavallaan niin tää keskivartalo katoo tähän taustaan kokonaan. Mutta tää oli ihan tämmönen kuriositeetti. Saako lainata sitä lampaannahkaa? Joo. Helkkari hyvän punaviinin muuten ostin tossa pääsiäisenä ja Alkossa sanovat, että sopii hyvin nautittavaksi lampaan kanssa. Mä sanoin, että kyllä mä mieluummin vaimon kanssa sitä juon, mutta